No niin, terve. Tässä on toi asiakas on jurissa.com testaa. Tämä on meidän toinen keikka. Ja nyt katsotaan, että miten tää Jaakko Kerosuon videon Dumarit kattominen jurissa onnistuu. Me tultiin tänne sivustolle ja meillä on jotain sanotuksia. Ei me nyt niitä jakseta lukea ainakaan vielä. Hei, me painettiin yhtä nappia. Niin, me painettiin yhtä nappia ja sitten me ihmeteltiin vähän sitä, että miksi se video ei alkanut heti. Mun mielestä tässä on kyllä vähän parantamisen varaa käyttöliittymässä. Joo, kännisen attention span ei ehkä riitä kahteen. No ei todellakaan. No. Voiko Flickrissä olla videoita? Niin, siis Flickr, niin kuin tavallisen kansalaisen, joita sä varmaan niin kuin tavoittelet sun yleisöksi, niin tavallisen kansalaisen mielessä Flickr yhdistyy valokuviin. Miten tämän selität? No, mutta ei se mitään. Älä ota niin vakavasti. Katsotaan tää video. No nyt mun ei tarvikaan enää varmaan tehdä mitään. Meillä on tässä... Meillä on keikka kesken. Tästä tulee 50. Kehä kolmoselle vaivaalimaalle Forssan noppeja vaalimalla ei pärjää somerintavalla, jos unohtunut on arkivaraton. Saako rajan ylittää muut kuin H&M? Saako tuotannon tekijä Suomesta kirjeystävän? Onko joo, on tää nyt silleen aika helppo. Ei tarvitse tehdä mitään. Olematta manaali. Jaksaako tätä kuunnella loppu? No ehkä ei. Jaksaa. Pistetään poikki. No niin, Soita nyt loppuun asti. No okei. Hei Rajamäki, olemmeko veljet keskenämme vain? Jos rajojamme turvaa samat sotilaat, onko hoitajan harrastuksen pohjalta otettava vastaan potilaat, joista ei saa rahaa Kelalta? Pakenivat Kanadaan. Kohteliko se heitä kansalaisinaan? Investoiko keisari Wilhelmin armeija jääkäriin? Pääsikö sotalapsi Ruotsissa lääkäriin? Joo. No. Pienten alkuvaikeuksien jälkeen meni ihan hyvin. Joo, ja biisi oli kova. No. Taattua Jaakko Kerosuon laatua. Nimenomaan. No eiköhän tää ollut nyt tässä. Laitetaan poikki.